kirkkoon Kristukseen uskovien maailmanlaajuinen yhteisö, jonka rajat ainoastaan Jumala tuntee. Kirkon tehtävä on julistaa Jumalan sanaa ja ohjata ihmisiä pelastukseen. Ja samalla tähän liittyy palvelutehtävä rakastaa ihmisiä eri tavoin, apua antaa, ja kirkko on myöskin lähettävä yhteisö, joka vie Jumalan sanaa niille, jotka eivät sitä vielä ole kuulleet. Kiitos ehdotuksesi. Sanottuna kirkon olemassa, että me pelastuisimme, pääsemme taivaaseen. Kirkon tehtävä on lähetyskäsky mukainen, kastamalla ja opettamalla. Siihen liittyy hyvin paljon. Evankeliumin ilosanoman julistaminen on se keskeinen, ja ihmisten kuuntelu, diakonia ja palvelu sielunhoito. Ja ehdokas 3. Kirkko muodostuu kastetuista ja se toteuttaa kaste- ja lähetyskäskyn mukaista tehtävää viemällä ilosanomaa evankeliumia eteenpäin. Arkkipiispa Simo Jokin sanoi, että kirkko on olemassa sen tähden, koska täällä kuollaan. Kiitoksia ja seuraava kysymys.